Das gleich Gürwesöl. Wie du Murku. On kukkasia, on vitu rauhaa. Jumalauta! Mene säkin kotiin. Vitu mulkku. Mene säkin kotiin. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Me vittu. Sä kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikaan. Haista paska. Ei saatana. Vitu mulkku. Voi vittujen vittu. Mene säkin kotiis. Joo, ei jaksa katsoa.